No niin, siitähän se ilta lähtee liikkeelle ja siinä on tosiaan romuläjää vittu. Se on tosiaan, niin siinä on se semmoset remontit eessä, että no pyörälaakeri on pikkujuttu, mutta siinä on nyt semmoista remonttia sitten olisi eessä, että se tulisi kalliimmas kuin Aato arvo, niin senpä takia tämä Aato lähtöön sitten viimeiselle reissulle ja jossain vaiheessa romuuttamolle Swap Manne. Ja jos ei joku, no vanteet ainakin tuosta, jos jotta kiinnostaa, niin mihinkähän minä rupean niitä lähettämään, mutta jos tullaan noutamaan, ostamaan, niin siinä on 17 tuuma. Ei nuo pahannäköiset vanteet ole ja 225. 215 ne 4517 on nuo kumit. Ihan hyvät kesäkumit siinä on, että semmoset vanteet voi suohan ja siitä tai sitten koko paskan käydä hakemassa. Se voi satasella, joku haluaa, niin satasella voi hakea pois. Että itse en ruppe vaivoa tämän autokasa ennen se enempi. No lasihan siinä nyt uuppuu, mutta se on voi voi. Tekis mieli hakata koko Aaton ruttu, mutta tekis mieli koko Aato vejellä vasaralla muanta saalle. No, se oli ooppeli se. En olisi uskonut kyllä, perkele, en olisi kyllä, täytyy myöntää, että en olisi uskonut, että ne nuisusi ja nuo ooppelit on. Mutta se on sitten jossain vaiheessa tässä Aato laittoo tuos, että pahasti rupeaa kallistumaan nyt sinne Mersu-linjalle, koska minähän en osta uutta Aattoa, että minä en 20 tonnia rupea mihinkään Aattoon laittamaan tai siitäkään vähemmän, että minä ostan yleensä. Se on 1-2 tonnia, mikä minä sijoitan Aattoon. Tämä Aato on lähtökohtaisesti niin paska sijoituskohe, että se on 1-2 maksimissa, minkä minä laitan. Ja se on nimenomaan sen takia, että niillä ajelloo. Aikansa mitä ajelloo, mutta se raha, minkä sinä siihen laitat, niin sä voit sitten vuolla sitä vaikka kirveellä, jos se mennä siihen kuntoon, että sillä ei pääse mihinkään ja ostaa seuraava Aato. Että itelle se on vain semmoinen kulkupeli, mennä mennään paikasta A paikkaan B, mutta sen enempää minä en niihin rahaa silti laita. Mutta tuommoinen ehkä vanha Mersu, mikä mulla oli 300 tai sitten E-malli Väyrynen tai joku semmoinen farmari, että minä haluan sen pakettiauto, että voipa se ostokin jonkun farmari ja sitten tehdä sitä pakettiauto, mutta kuiten niin. Tai sitten se Volvo. Sitähän minä en ole koettanut, enkä tiedä koetanko vain. Luotanko vaan siihen Mersuun. Mullahan yksi Mersu ollut ja sillä kyllä ajettiin, että minähän ajan paljon, että viime vuonnakin tuli 30 tonnia yli vuoteen ajua. Opelilla kerkesin 10 tonnin tuossa luiranotto. Mutta vene on siinä nyt lähtövalaammina. Oikeastaan lähtövalaammina, että siinä on pikkunokarin jäätä ennen takana. Kohta sitä lähettää. Ja tosiaan tuosta niin tuskin on ainoa ihminen, joka Aattoon ei sijoita sen enempää, että se on 1-2 tonnia. Että itse asiassa minun vene, traileri, vene ja moottori maksaa enemmän kuin yksikään Aato, mihinkä minä olen sijoittanut. Että itse en sitä pidä semmoisena asiana, että siihen niin kuin kannattaa enempää rahaa työntää. Kyllä se pärjää. Ehkä tuosta yleensä, kun on mitään Aatoja ollut, niin perushuolto ja kulutusosia, mutta tuommoista pommia ei ole vittu. Tuommoista pommia ei ole kyllä nyt kohdalle osuu. Mutta kerta se on ensimmäinen, niin, kun se pommi sinne kohdalle osuu. Tiellä on Safino. Tiellä on sitten Safira. No, se on emän Aato se. Mutta emäntä ei tosiaan, se ei ajaa hirveesti, että se on hyvällä tuurilla kestä, mutta toivottavasti tuo Safira ei ole samanlainen vitun pommi kuin tuo Vectra oli, että ja tiellä on moottori. Minä olen sen muolannut. Koppa on vetty. Koppa on muolattu ja eihän minä kuin pohjatyötteisiin ja hioja pohjanmuoli ja sitten veji
kiiltävän musta siihen ja näin nikke sitä ensin kummasempaa. Mutta siitä on tosiaan muolit kulunut sieltä tieltä tästä moottorista ja näin, niin siihen tullut sitten tarrat. Siitä on minä olen tilannut siihen tarrat, siihen tullut Merkuri ja 20 hp ja blää blää blää. Mutta se tosiaan, niin sillä sitten jatketta mulla on vielä, ennen kuin minä laitan tämän penneessä sitten kiinni, niin tuo peräöljyt pitää, öljyt vaihtoa siihen tuonne perään, että niin sitten lähtee liikin. Siinä on muuten sitten kasu, tuonne pinkki, niin vanhasta tuosta pyykinkonne, mihinkä nyt laitetaan näitä vituu lusikoita sun muita, niin siitä tien tuossa penneessä tuommoisen telin. Eli siinä on, siihen saa niinku sitten tuolla, kun se venne laajassa on, niin pihtiä. Siihen sopii, siinä on pikkus pintupea ja sinnehän sopii kaikkea sitten siimoja on siellä. Ja tähän voi pihtiä laittaa. Erilaisia sitten on näitä koukuirrotus. Näitä pihtejä tänne laittaa näin. Näpäikästi noin. Että tuommoinen sitten laittaa tuohon venneen laittaan kiinni. Vähän työkaluja pysyy siinä. Pilikkivehket on siellä. Saattaa olla, että ei sota monttoa, no en tiedä. Saattaa käytännössä on jää niin pehmeitä jo, että voi olla, että pilikkikas on aika lailla taputeltu. Viikonloppunahan sitten on sinne merikarvialle jo reissu ja siellä avovesikas alakka ja blää blää blää, että katsotaan sieltä sitten, että mitä minkälaista pätkeä, eiköhän sieltä jotta kalastuspätkeä tuossa suohan ja siihen liittyen niin minä tullut semmoinen pikku kilpailu vielä siihen merikarvia päivään liittyen, jonka minä tuossa tien videon siitä kunhan kerkiä ja merikarvia päivän jälkeenhän tullut sitten lisää vapoja, että tuossa mulla nyt jotta kalusto on perhovehkeitä, sitten on näitä viime kauden jikivapoja, vertikaalivapoja. Siihen tullut semmoinen 4, ehkä 5, 6 vappoa uutta nyt. Ja minä sitten niitä esittelen tuossa, kunhan se ajankohta tullut. Että kyllähän se rupeaa tästä pikkuhiljaa kaastuta alakammoa. Ja siinä on muuten pojalla, että tuohon vierekkä, niin siinä on iso pottu lastatarja ja siinä on vieressä pikku. Tuommoinen snadi, että snari voi tarra voi kiinnittää johonkin muuhun pienempään pakkiin tai mihinkä laittaakin. Kahta kokkoa on näitä nyt. Ja. Heikka, siinä. Siinä on pakkia poikin. Ja on näitä vertikaaleja. Tuolla on. Tuossa ja tuossa laatikossa on nyt mitä ei ole vielä tullut laitettua tänään tähän. Sitten laitellaan pakkeihin tässä, kunhan kerkiä. Mutta kaikenlaista on. Sitten niitä KUP-paitsia on. Tavalajärvellä on sitten laaja jikivalikoima, että vähän laajemmalla arsenalla jikijäkki heitellä. Kaiken näköistä. On tässä touhumista. Touhumista kyllä kevään kynnyksellä. Mutta tästä se alkaa pikkuhiljaa kevät fiilis vitut ooppelista, vitut romuista. Jatketaan iloisella mielillä. Sehän on vain, muistetta ihmistä, se on auto. Jotkut ottaa se, eikä se auto ollut vähän liian tosissaankin. Että, minähän en nyt tosissaan ottanut, kun minä olen vain ooppelista ikkunan paskas. Paskas, että oli vain semmonen, minkä se ooppelille kuulukin tehdä, että ei sen kummoisesti, jos on virrautu se kesärenkkaita. Tuosta laitan yhden kesärenkkaan, kun yksi on tyhjä. Muuten siinä on, mutta yksi rengas pitää vielä laittaa. Se on yhdessä rengas ei ollut ilman, niin se täytyy käydä täyttämässä. Ja näin. Siellä on raileri. Siellä on pitkin pihamaata kaiken maailman paskoa. Pasko, kun siellä on koirat ja kaikki levitellyt. Siinä on raileri. Siihen voi tyrkätä sitten veneen ja käydä eri paikassa kalalla.
missä milloinkin käymme. Mutta ei tässä mitään. Jatketaan tässä illan touhuja ja kyllä se ihmiset tästä ruppeet luonnistamaan. Minä ruppeen tuossa pikkuhiljaa kahtelemaan. Ehkä ensi toukokuun puolelle, jos Aato sitten hakisi jostain tuossa. Todennäköisesti minä se mersu on niinku... Sanotaan nyt, jos minä kolme merkkiä sanon, niin minä sanon, että mersu, Volvo ja sitten kolmas merkki, jos siihen pitäisi ottaa, niin minä pitäisi ehkä se Audi. Audi on se kolmas. Että niistä kolmesta niin minä lähden valakkoomaan. Ja tuota, 1000–2000 farmarin pakuu, sen minä tulen siihen Aattoon sijoittamaan ja tuota, sillä sipuli. Ja tuota, niin, jos on jotain ehdotuksia, niin voi laittaa tietenkin Aatosta ja linkkiä, jos tietää jossain jonkunlaista näistä merkistä, mitä minä mainin, tietää jostain, niin sopivata tai jolla on myynnissä siellä katsojista joku Aato, niin voidaan keskustella. Mutta ei minulla tämän kummasempia. Meikä rupeaa tuossa vaihtamaan tuon yhden renkaan ja ei muuta kuin näihin kuvia tunnelmiin.